Jos sulla olisi sellainen taikasauva ja sä pystyisit korjata jonkun yhden näistä, mikä on sun mielestä niin kuin vaikein tai merkittävin asia, mikä vaikuttaa negatiivisella tavalla, niin kuin isoin haaste yhteisön kannalta, niin minkä sä niin kuin korjauttaisit tai mihin sä minkä sä priorisoisit niin kuin ensimmäiseksi asiaksi, että mikä auttaisi sitä, että teidän yhteisö pystyisi niin kuin, voisi paremmin ja pääsisi niin kuin, helpottaisi teitä? No ehkä varmaan silleen, ehkä jos olisit kysynyt vaikka tätä kysymystä muut 2 vuotta sitten, niin mä olisin uhriutunut kunnolla ollut silleen, että joo, kovalta ei ymmärrä meitä, ne syrjii meitä ja me tunnetaan tai kohdataan vaan meidän osa on vaan se rasismi ja sen eri muodot. Mutta nykyään mä oon sitä mieltä, että mä muuttaisin sitä kaikkea sieltä sisältä, eli sieltä yhteisön keskeltä. Ja sen muutoksen on tapahtunut sieltä sisältä, ja sen jälkeen, kun se muutos tapahtuu sisältä, niin se vaan väkisinkin alkaa heijastumaan sinne ulkopuolelle eri tekijöihin. Ja mä oon sitä mieltä, että jos sä itse voit niin sanotusti, niin jos vertaa vaikka ihmistä ja ihmisen sielua, niin jos sulla on niin sanotusti sisällä sydämessä itses kanssa kaikki hyvin, niin sehän heijastuu sun lähipiiriin ja sun lähellä oleviin ihmisiin. Et se on sama niin kuin vähän tässäkin, että meidän yhteisö on esimerkiksi yksi ihminen. Ja jos siellä on kaikki sisällä hyvin ja niin kuin jokaiselle annetaan, niin kuin, jokaista tuetaan, jokaista niin kuin autetaan ja niin poispäin, niin sehän alkaa tuottaa sitä, että se alkaa niihin muihinkin ihmisiin niin kuin heijastumaan. Niin mä muuttaisin sen, mä muuttaisin rakenteita sisältä. Oh my god, toi on mun mielestä niin voimakas asia, mitä sä sanoit. Toi on niin toteutettavissa. Toi ei ole mitään silleen, että hei, antakaa meille 10 miljoonaa euroa, me tehdään näin, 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 ostetaan kaikille auto, ostetaan kaikille tätä. Mutta toi on semmoinen asia, mihin jokainen voi vaikuttaa. Ja mä uskon, että jos, niin kuin ei pelkästään niin kuin romaniyhteisössä, ylipäätään se, että hei, mä en voi hyvin, miksi mä en voi hyvin, miten mä voin hyvin. Okei, mitä mä voin, että mun vanhemmilla menee hyvin, mitä mä voin, että mun sisaruksilla menee hyvin, mitä mä voin, että mun naapurilla menee hyvin, ja jakaa sitä hyvyyttä. Se ei ole sellainen, se ei ole niin kuin raha, että jos mä annan niin kuin sen hyvän fiiliksen jollekin, että mun hyvä fiiliksestä menee niin kuin -1, tiedätkö, että se vähenee täältä. Ja toi on niin kuin meidän voimavara, missä sanoit, että monesti nämä on niin kuin sellaisia asioita, niin kuin, että mitkä lähtee. Niin kuin, ne on asennekysymyksiä, niin kuin, ei pelkästään vaan niin kuin romaniyhteisölle, mutta mä veikkaan niin kuin ylipäätänsä kaikille. Me Kyllä. kaikki voidaan uhriutua, niin kuin, koska on asioita, mitä mulle ei. Se, joka on vaikka syntynyt Kyllä. niin kuin perushyvän perheeseen, sillä saattaa olla paljon rahaa, mutta sitten se ei saanut tarpeeksi huomiota sen äidiltä tai isältä tai jotain muuta, ja mitä siihen sitten voi tehdä. Ja ehkä se vika pointti, mihin mä halusin vielä puhua tuossa sun haasteista ja ongelmista, kun mä kysyin sulta, niin se oli se, että olla armollinen myös muita kohtaan, niitä ihmisiä, jotka ei ymmärrä sitä. Tuo on yksi sellainen asia, niin kuin as a people of color, tai sellainen niin kuin rodullistetut, mä en tiedä, toi on se termi, mitä käytetään nykyään, niin siellä niin kuin huomaa, että monesti me saadaan olla tosi niin kuin hyökkääväisiä niitä ihmisiä kohtaan, jotka ei ymmärrä meitä. Ne ei vihaa meitä, ne ei ymmärrä meitä. Ja sitten me tehdään itsellemme niin kuin enemmän vihaajia tai vastustajia niin sanotusti. Koska suuri osa suomalaisista ei ole rasisteja. Ei. Se on vaan karu fakta. On iso osa ihmisiä, jotka on siinä silleen, että ne saattaa tehdä rasistisia asioita ilman, että ne edes ymmärtää, että miten se niin kuin vaikuttaa mun elämään tai mun kaltaisten ihmisten tai sun kaltaisten ihmisten elämään. Ja sitten jos mä niin kuin hyökkään takaisin, niin kuin play fire with fire, suutun siitä, että se kysyy, mistä mä oon, ja alan niin kuin takoa sitä niin kuin heti, niin kuin, tiedätkö, niin en mä tiedä, niin kuin, mitä me tehdään tästä. Me luodaan lisää, polarisoidaan sitä yhteisöä, me pistetään ne automaattisesti jo siihen samaan kategoriaan, mihin kuuluu joku Jussi Halla-aho. Niin, onko se sitten niin kuin, onko se voitto meille kellekään? Ei se ole, ja just niin kuin toi, niin kuin, että toi on niin totta, että niin kuin noissa, niin kuin esimerkiksi kun me käydään niin kuin eri niin kuin ammattikorkeakoulu niin kuin näitä tyyppejä näkemässä ja ammattikouluja ja peruskouluja ja tälleen näin, niin se, minkä mä oon älynnyt, niin kuin, että välttämättä niin kuin monetkaan oppilaat ei niin kuin haluaisi tai ne ei niin kuin älyä just sitä, että ne käyttäytyy vaikka niin kuin huonosti tai syrjivästi tai rasistisesti, koska ne piintymät tulee sieltä niiden vanhemmilta, että se on periaatteessa ollut niille normia, ja just se niin kuin tiedottomuus lisää pelkoa. Että
moni niistäkin, niin kuin mä oon huomannut sen, niin moni on sanonut, että okei, tota mä en ole tiennyt, että ehkä te ette olekaan niin pelottavia, kun nyt kun mä tiedän, että te elätte normielämää, te käytte syömässä, te käytte leffassa ja niin poispäin, niin kuin te olette ihan normaaleita. Ja just se, niin kuin, että moni niin kuin, on niin kuin, vuosien aikana sanonut, niin kuin, että miten mä voin käyttäytyä romaneita aikaa, että mä en loukkaa romaneita. Niin kun ne tavat käytetään, mitä meidän yhteisöllä on, niin ne koskettavat vaan niitä meitä romaneita, joka elää sen romanin yhteisön niin kuin kulttuurin sisällä, että se ei kosketa niin siitä seuraavaa tai ulkopuolella olevia, niin jotenkin niin kuin, niin totta.